Tässä on tavallinen maataloustraktori, joka on muutettu käyttämään biokaasua toisena käyttövoimanaan. Tällä hetkellä se ottaa noin puolet tarvitsemastaan energiasta biokaasusta. Ainoana ulkopuolisina muutoksina näkyy kaasusäiliö, joka on sijoitettu katolle omaan runkoonsa, ja kaasutankkaus yhde, joka on hytin edessä vasemmalla. Kun biokaasu on käytössä, niin kone käy paljon pehmeämmin ja se näkyy myös nakutusanturissa. Eli tästä kun mä painan, niin biokaasu lähtee pois päältä ja kone rupeaa käymään vähän terävämmin. Tämä laitteisto, niin sisällä ei ole mitään muuta erilaista kuin tämä yksi nappi, jonka ympärillä on 4 vihreää indikaattoria, jotka osoittaa, kuinka paljon biokaasua on jäljellä. Ja nyt säili on täynnä, kaikki 4 valua pallaa. Ja aina kun 1/4 katuaa säiliöstä, niin 1 valo sammuu. Me ollaan haluttu olla mukana tällaisessa pioneerihenkisessä traktorin muutoksessa, joka käyttää energianaan maatilan sivuvirtoja. Tätä traktoria käytetään aivan normaaleissa keskiraskaissa maatilan töissä. Sillä ajaa opiskelijat, aivan normaaleja maatilan töitä. Oikeastaan tällä hetkellä ainoa rajoitteet, mitkä tässä tulee, niin on tämä korkeus. Eli pitää olla aika tarkkana, että mihin tällä ajaa. Muutapa sinne ei oikeastaan olekaan, sillä jos biokaasu loppuu, niin se toimii aivan normaalisti moottoripolttoöljyllä. Testaus ja mittaustyönä on käytetty nurmen niittoa, koska pinta-alat ovat niin suuria, että saadaan tarvittava määrä aineistoa. Että jos maatila ei itse tuota biokaasua, niin tulevaisuuden haasteena näissä traktoreissa on kaasun varastointi maatilalle tai vaihtoehtoisesti tankkausverkoston täytyisi olla niin tiheä, että se tankkaus olisi hyvin lähellä. Sitten jos on sen koko luokan biokaasugeneraattori tai laitteisto maatilalla, missä sitä omasta lannasta saadaan biokaasua, mutta sitä ei kumminkaan ole niin paljon, että sitä olisi tieliikennekäyttöön myyä asti. Niin siinä pisteessä niin tämmöinen voisi olla ihan hyvä vaihtoehto.